Kaksossynnytyksessä ponnistusvaihe hoidetaan sängyllä. Mikäli toinen vauvoista on perätilassa, hoidetaan ponnistusvaihe jalkopäästä lyhennetyllä synnytyssängyllä gynekologisessa asennossa. Ponnistusvaiheessa synnytyssalissa on hoitavan kätilön ja avustavan kätilön lisäksi aina synnytyslääkäri. Tarvittaessa paikalle kutsutaan myös lastenlääkäri. Ensimmäisenä syntyvän, eli A-vauvan, syntymän jälkeen synnytyslääkäri tarkastaa toisena syntyvän, eli B-vauvan, asennon. Vauvojen syntymien välillä saattaa kulua aikaa. Mikäli B-vauva voi sydänäänikäyrän perusteella hyvin, voidaan hänen syntymänsä odottaa kaikessa rauhassa. Joskus on syytä kuitenkin vauhdittaa B-vauvan syntymää, esimerkiksi kalvojen puhkaisulla tai supistavalla oksitosiini-infuusiolla.